Moikka kaikille. Esimiestyö- ja johtamiskurssin kakkostehtävänä oli teemahaastattelun tekeminen, ja mulla teemahaastattelun kohteeksi valikoitui oma lähiesihenkilö, eli Hannu Penttilä Maanmittauslaitoksessa. Ja Hannun kanssa me rupateltiin operatiivisesta johtamisesta, eli päivittäisestä johtamisessa Maanmittauslaitoksessa, siihen liittyvistä ja liittyneistä muutoksista sekä esihenkilötyöstä. Eli haastattelun kohteena oli Hannu Penttilä, joka on työskennellyt Maanmittauslaitoksessa ja sitä edeltävissä alueellisissa maanmittaustoimistoissa, erityisesti Pirkanmaan ja Satakunnan maanmittaustoimistossa, niin 35 vuoden ajan yhteensä. Ja näistä vuosista niin Hannu on viettänyt esihenkilötehtävissä noin 20 vuotta. Koulutukseltaan Hannu on maanmittaustekniikan diplomi-insinööri, ja ennen esihenkilötehtäviä hän ehti kuitenkin tekemään 15 vuoden ajan noita arviointia vaativia maanmittaustoimituksia. Mutta sitten toimitusinsinöörin tehtävien jälkeen Hannusta tuli ensin rekisteripäällikön sijainen ja myöhemmin sitten vakituinen rekisteripäällikkö. Ja nykyisellään Hannu toimii Uudet kiinteistöt ja maanmittaus tulosyksikössä eli UMA-yksikössä läntisen alueen vastuualuepäällikkönä. Ja alaisia Hannulla on tällä hetkellä 35. Tätä me katseltiin Hannun kanssa ja sieltä vasemmasta laidasta keskiväliltä myös Hannun nimi löytyy. Ja tämä samainen hierarkia-johtamiskaavio löytyy myös Maanmittauslaitoksen valtakunnallisilta verkkosivuilta. Ja tässä on erityisesti tämä Maanmittauslaitoksen tuotannon tulosyksiköiden rakenne. Ja tosissaan itse toimin UMA-läntisen alueen Tampereen toimipisteessä toimitusinsinööri. Johtamisen tasoja yleisellä tasolla Maanmittauslaitoksessa kun pohditaan, niin Maanmittauslaitoshan toimii maa- ja metsätalousministeriön hallinnonalalla, ja Maanmittauslaitosta johtaa pääjohtaja, joka on tällä hetkellä Pasi Patrikainen. Ja pääjohtaja johtaa keskushallintoa, jonka tehtävänä on johtaa ja kehittää Maanmittauslaitoksen toimintaa sekä huolehtia tämmöistä laitosyhtenäisyydestä. Ja eri toimintayksiköitä, jotka vastaa sitten ulkoisista ja sisäisistä palveluista, on tuotanto, missä itsekin toimin. Sitten on tietohallinto, paikkatietokeskus ja yleishallinto. Ja tässä se näkyy kaaviokuvana samainen. Sitten kun mietitään johtamista ja johtamisen kolmijalkaa Maanmittauslaitoksessa, niin meillä on johtoryhmä, sitten meillä on toimintayksiköt ja sitten meillä on tämmöinen johtamisen yhteistyöryhmä eli JYRY. Ja johtoryhmä päättää kaikista koko laitosta koskevista asioista. Ja sitten nämä toimintayksiköt ja niiden johtotiimit vastaa yksiköiden ja niiden vastuulla olevien palveluiden päivittäisestä johtamista, siitä päivittäisestä käytännön työstä siellä kentällä. Ja sitten tämä johtamisen yhteistyöryhmä täällä vasemmassa alalaidassa, niin se huolehtii päätösten yhtenäisestä toteuttamisesta sekä yhteisten asioiden valmistelusta sinne johtoryhmän ja keskushallinnon ja pääjohtajan päätettäväksi. Johtoryhmä kokonaisuudessaan toimii siis pääjohtajan apuna ja tukena, ja sinne kuuluu hyvin useita eri johtajia, ja tässä näkyy myös niiden tehtäviä, eli ne varmistavat yhdenmukaisen toiminnan ja johtamisen Maanmittauslaitoksessa muun muassa strategiasta johtamisesta, toimintasuunnitelmista, ja sitten ne valmistelee ja koordinoi tulosohjausta muun muassa. Sitten oli tämä johtamisen yhteistyöryhmä JYRY siellä kolmijalan vasemmassa alalaidassa, niin se on tosissaan keskijohdon yhteistyöelin, joka varmistaa sitä yhteistä johtamista Maanmittauslaitoksessa. Sitten tämä päivittäinen johtaminen. Hannulta tästä kysyin, että minkälaista se on, niin se on käytännönläheistä. Se on sitä arjen johtamista ja alaisten kohtaamista, jossa asiat etenee vuosikellon mukaan. Syksyllä suunnitellaan seuraavan vuoden tavoitteet tulosyksiköittäin ja sitten niitä suunniteltuja tavoitteita peilataan yhteisiin resursseihin ja jaetaan sen mukaan alueellisesti. Hannun mielestä päivittäisessä työssä Maanmittauslaitoksessa ja päivittäisessä johtamisessa korostuu alaisten hyvin itseohjautuva työ.
Ja semmoinen kontrollointi ei ole päivittäistä, mutta viikoittaista kuitenkin. Mutta se operatiivinen johtaminen on nykyisin pitkälti valmentavaa ja semmoista seuraavaa maanmittauslaitoksessa, ja 2 vuodessa on alaisten kanssa käytävät henkilökohtaiset keskustelut. Eli keväisin on tulos- ja arviointikeskustelu ja syksyisin on tilannekeskustelu, missä ei tuijotella numeroita, vaan se on enemmänkin ehkä kysellään niitä fiiliksiä, että miten sulla on mennyt, miten sulla menee ja miten sä fyysisesti ja henkisesti jaksat, joka on mun mielestä ihan äärettömän tärkeää. Sitten kysyin Hannulta sitä, että miten se muu johtaminen ja erityisesti päivittäinen johtaminen on niin kuin muuttunut maanmittauslaitoksessa. Niin organisaation muutosten myötä niin se on valtakunnallistanut tuo toiminta ja näin ollen tulosyksiköt on kooltaan kasvaneet. Ja sitten sitä myöten niin tulosyksiköiden välinen toiminta on vähentynyt. Eli ollaan siellä omissa siiloissa ja tehdään sitä omaa tehtävää. Mutta toisaalta sitten johtaminen ei ole ollut aiemmin niin ammattimaista kuin nykyisin. Ja tämä valmentava johtaminen, eli coaching, on tullut myös maanmittauslaitokseen ja ottaa koko ajan entistä vahvemmin jalansijaa. Eli aiemmin on autoritäärisesti johdettu ehkä, joka on toisaalta ollut myös osin peruja siitä, että maanmittausinsinöörit on ollut hyvin arvostettuja ja sitten sitä myöten ehkä nuo työelämän pelisäännöt on ollut erilaisia. Sitten johtamiskulttuurin haasteisiin tulevaisuudessa, niin Hannu koki, että tämä etätyö, että miten me saadaan kaikki osallistettua ja miten me säilytetään se yhteisöllisyys. Eli miten kohdataan, kun me ei fyysisesti kohdata. Ja tätä on taklattu muun muassa sillä, että meillä esimerkiksi tiimipalaverit on läsnäolopalavereina vähintään kerran kuukaudessa, jolloin kaikki tiimiläiset on paikan päällä. Sitten kysyin vielä lopuksi Hannulta, että minkälainen on hyvä esihenkilö. Ja Hannun mielestä se on valmentava, kysyvä ja alaisten kanssa kommunikoiva. Ja sitten kokemus esihenkilönä toimimissa on tuonut itsevarmuutta ja tuo entisestään koko ajan itsevarmuutta lisää. Ja sen kokemuksen myötä jokainen esihenkilö löytää sen oman tyylin, oman tavan toimia esihenkilönä ja kohdata se oma alainen. Mutta kyllä Hannu korosti myös sitä, että johtaminen on osin sisäsyntyistä, mutta sitä voi toki ja pitää myös opetella, että kukaan ei ole koskaan valmis. Sitten kun kysyin Hannulta, että millainen on hyvä alainen, niin Hannun kommentit oli seuraavat. Sitten viimeinen kysymys, millainen on mielestä hyvä alainen? Itseohjautuva, vastuullinen ja tehokas. Näin. Ja itse olen vahvasti sitä mieltä, että suomalaisia työntekijöitä johdetaan konkreettisesti edestä omalla esimerkillä ja omin aidosti tehdyin havainnoin. Ja tuossa loppuun vielä Albert Schweitzerin lausahdus. Kiitos teille.